Takana tulee sitä. Jätetäänkö tähän? Joo. Laitetaan kohden päältä. Ajan vaan. Niin. Ajan vaan. Okei, yksi bounty. Bounty complete. Yes. Auto on aika huonossa kunnossa. I better stay on my toes while I'm in plague territory. Oh, kyllä, ketään on. Mikä tuossa? Siellä on selkeästi sitä puolella. Saaltissa. Kaupunkia. Tai siis. Olisiko se tuolla pohjoisessa? Mitä sit se? Semmosta mitä? Mahdollisesti. Onks täällä ihan huvitus? Mä ei se kyllä täällä ole, kun täällä on niin vähän zombia. Ei voi olla täällä kyllä. Eikö tästä jompi kuin mikään nyt täällä viimeisellä? Missä? Nyt tulee taas yö. Tulee jännää. Yeah. Entä raksakin, jos mulla pistää sinne autoon? No, mulla on okei. Niin, mikä nyt? Joo, kannattaa pistää. Korjasin ja hakkasin auton. Noni. Mä en mitäli semmoista niin tähdistä paikkaa. Tai mitään. Niin. Täällä on. Mikäs tossa ylhäällä? Joku paikka. Tuonne ei ole tästä pääse. Täs pieni kierros täällä. Joo. Näitä ei ilmeisesti edes claimattu. Niin mikä tuo? Tuo on tuolle iso lato. Joo, ei lato. Tuota ei vielä katsottu. Joo. Joo, täällä voisi olla ainakin luvut. Näin ei niin lakuen hardclaimat. Joo, se ei sitten ainakaan täällä pohjoisessa. Täällä on sitten aika paljon näitä. Moro. Zombeja. Aaaa! Nattin hiire. No. Jaha, kardio on voinut spesiaali. Oh shit. Näistä tuli mitään pommeja missä.
Edestä päin tulee. Joo. Eikö hetkinen, eikö ei se oo, se ei oo tää, se on tuolla, se onkin tuolla vasemmalle, joo. Totta. Joo. Joo, täällä ei oo mitään luuttia. Ei ollut luuttia, joo. Se on pea. Jaha. Se on 80, se on tossa ladossa, joo. Ei oskon näköinen toi. Ja horde oikealla sitten. Oi kiva. Niin muuten taitaa tulla heti päälle. Oliks teillä yhtään pommeja? Ei oikeesti. Ei valitettavasti oo. Mutta ei muuttaa mukaan. No ne menee eri suuntaan, mutta... Tulee juosta. Niin. Mennään toiselta puolelta. Joo, mites me tota hoidetaan tää? Me voitais kiipetä ylös ja ampua sieltä. Tai jotain. Jep. Osuuks, niin ja... Osuuks sieltä myös tota... Hetkinen. Niin joo, pysytäänkö me täällä sisällä kunnankin sitten? Joo. Katsotaan, jos löytyisikö täällä laatikosta täällä. Näin. Pommeja, niin. Iso isän vanha tykki. Could be worse. Puukonveljekset. Välistä jos... Joo. Ne vielä käyttää sitä iso vanhaa tykkiä. Wow. What do we have here? Joo, mä voisin itse asiassa lyödä sitä, koska mulla ei ole vähän tuntua luoteen siihen. Jereni. Jes. Arat. Yksi, kaksi, kolme. Eskara siellä perunoidin kyllä. Nyt niitä tuli. Ai. Hamaamaan kuolemaan rasin. Joo, nyt sinä tulee paljon. Mä ammun sitten täällä sisällä, että... Okay, I think it's on the ropes. Gonna call on him one. That's my last shot. Vittu, tonne päädyt. Mä juoksun vähän kauemmas, kun mä tarvitsen ladat. Sä feraaleja, jos sä oot. Mä tapoin yhden ainakin.
Noin. Hyvä. Mä muun joka vähän haukkana, nyt vasta huomasin. Kuka haluaa Gladiuksen? Mikä se on? Mä voin ottaa kyllä. Se on Rooman aikainen miekka. Näis. Mä tykkään näitä aseita jokereina. Tää lähemmäs vähän outpostia. Ah hei, siis joo. Tota noin, ootas nyt. Mulla piti itseasiassa. Pitäis tuolta uudesta kylästä niin kun se outposti. Sieltä niin kun se yksi rakennustyömaa vallata outpostiksi. Mutta kun se on Blaguehartin alueella. Tuossa on kämppereiden tehtävä. Muuten, joo, tuossa on kämppereiden tehtävä 150 metriä oikealle. Joo. Eteenpäin vai? Oi. Mikäs paikka tää? Tää oli se tehtävä. Tehän mitin tää? Hei! Tehtävä. Anybody here? Aha, liian. Niinku mä sanoin. Jimmy ilmestyy. Thank God you're here. Mikä mitin paikka tää? After you. Tää on popsia. Hei, täällä on luomisia teillekin. Lander shirt. Jim pitäis viedä takaisin sen tukikon. Kaipa se hoituu nopeesti. Ei tässä on reppu, jossa on ruokaa. Pystyttekö ottaa? Joo. Täällä on... täällä on hostille on laatikot. Joo. Mulla ei mahu se reppu. What's up? Punainen laatikko. Mm-hmm. Where am I gonna put that? Joo, se oli luutettu mäen maailmahuone. Tässä kannattaa ehkä toistakin käydä. Kyllä oli Box of Seeds. Mulla. Alright. Joo, mulla on sulle lisää kans Box of Seeds. Joo. Mistä saa craftattua tuota ruokaa, niin... Joo, no, tossa. No, täällä keskimmäisessä on. Okay. Mitäs on keskimmäistä? Dewey's Hardware. Niin, no siis, on. Jos niitä on neljä, niin... Okei. Okay. Oh, hei. Mitäs täällä? What's up? EMT Supplies. Mulla ei oo mitään treidattavaa. Mulla on jonkin verran. Uh-huh. Let's do some business. Sounds like a plan. This place is cleaned out. Mm-hmm.
you're still on your feet. Where should I put this? Okei, täällä on rakennusmateriaalia 2 säkkiä. Mulla on tää ruokasäkki ainakin tällä kolmessa. Haluan kyllä ropata sen tänne. Joo, ehkä mä muuten en aja nyt. Joo. Katsomaan fiksuinta. Joo. Tin tätiä etsimään. You know what we could really use around here? Electricity. It's a day that ends in Y, which means the Zeds are gathering around the base for an attack. Okei, okay, ne on hyökkäämässä. Selvä. Hei, mä testaan nyt. Hei, mä voisin nyt ottaa noita Assault Weaponilla näitä zombeja, kun nyt mulla on vähän luoteja tohon AR-15. Hey. Mä saan tästä bountia hoidelta. Missä? Takaovelta. Se ei pääse sisään. No, no, no. Tules nyt. Aha, se tulee enemmänkin. Löysin M1, niin... Tää on kyllä parempi kuin AK-4. On tää poliisi sniperin lähinnä sillä tässä. Fucking zombies lose again. One size fits all. Tää mä tykkään sitä poliisi sniperista vähän enemmän kuin sitä sitä bolt actionista, koska niinku tai mikä single shotti se oli. Se on niin helvetin. Sitten sitä missaa, niin sitä niin vitun kaava ampuu. Joo, mun on tehtävä tolle mun pistolitilanteelle kyllä jotain. Puuttuuko sulta jotain vai? No kun mulla on sellainen tilanne, että mulla on 3 hahmoa, jotka käyttää niinku sekundaarina 45 kaliberin pistoolia. Niin sitten ammo ei riitä kaikille. Et mun pitäis niinku ottaa niin joku semmonen sitten. Sähän voit propata ne ammat sieltä. Aina sieltä hahmon niinku inventorista tähän ja laittaa tänne kaikki niin ammat sitten käyttöön ja anna yhdelle hahmolle. Yes. No niin. Sain puuroa tässä näin, kun vaimo oli laittanut. No niin. Mäkin söin tuossa riisipuuroa aikaisemmin. No, kanelia ja sokeria päälle. Mä oon pistänyt sokeria ja chiliä. Joo. Varmaan chiliä puuroa. Se olisi tuolla, juu, se sopii kaikkialla. Se olisi tuolla etelässä, niin Plaguehartin vieressä tommonen Prepper Ounce campsite. Voitais tietysti 2 autolla lähteä sinne ja... Joo. Joo. Tässä on muuten infestaatiota taas.
Vai pahus. Me tietysti voitais infestaatiot hoitaa matkalla. Jep. Joo. Joo, chiliä voi pistää mihin vaan, vaikka jäätelöön. Jep. Chili jäätelö. En oo kyllä ikinä maistanut chiliä jäätelössä. Man could get used to having friendly. Otetaanko kiihdytyskisat? Joo. Seuraavalle tolpalle. Hän yteen nyt. Tulos myöskin samat vai? Tai siis aloittaa vähän. Sekö tässä iso? Joo, ei tolle maahan mitään tuolla urheilua. Miten me siis tehdään? Otetaan vähintään ainakin kahdella autolla voisi. Joo, mennään vaan. Päkkyyti. Tulee vähän tässä keskellä. Jonkin verran romua. Joo, tää on ilmeisesti pattu, mutta ei. Seriously, that's it? Kaikki ei luultu. Voltti seinässä. Bail on this dump. Käyttääkö joku standard poltti? Juu, minä käyn tän. Mä oon muistanut sisään aika monta kertaa. Missä se on? Aa. No, missä sit on kuvan? Sitten melkein. Aa, missä se kuva? Joo. Tyyppeni haluaa urheiluautoa mukaan. Mä oon semmonen vauhti. Sitten joo tonne etelään. Jep. Mutta kun vaan... Siinä on pitkä tie, ei muuta kun vaan kaasua pohja. Hanaa vaan. Vasta tossa risteyksessä. Oikein. Mielä onko täällä käyty? Ollaan me käyty kerran. Ei kun täällä mä katson tätä karttaa. Niin, niin siellä on, siellä etelässä. Joo, siellä ei ole. Vakaa. Vain plus. Tää mun peli ei pysy tän auton tyylissä. On niin, että... ei vaan. Tää ei niin nopea, ettei kerkeä lataa.
No, mutta se on hyvä, että hausti kuitenkin pystyy. Ei se haittaa, jos ei kyydissä. Kyllä se perille silti päästä. Jep. Mä tulee vähän lakisesti, mutta... There it goes! Ovi lähti irti. If I take out the nearest plague heart, this should clear up. Ah, tässä on parikin plague heartia lähellä ihmistä. Toi syö sitten bensaa varmaan tää auto. Joo. Huomasin. Plague territory is a bad place to hang out for too long. Uh-oh, guys. I hear a lot of zombies. I have a bad feeling about this. Well, if I can find my aunt's favorite gun, I guess I'd know she didn't make it out of here. Pian mä en pysty sneak... En pysty sneak-runnaan tällä tiin. Sneak-run. Nurkan takana on porukkaa. Täällä on muuten ihan... Mitä? Kato! Mitä? Mun ruumilla... Mun tuo tota... Selällä oleva ruumis niinku... Liuku vaan Henriä kohti. Nice. Teltan katolla on tyyppi, jolla on Prepper 10-22, eli 22 kivääri, Glocki ja romua. If only I deciphered the plan faster, maybe I could have saved. Joo. Now all I can do is make sure the supply she left behind is put to good use. It's what she'd want. Minkälainen kivääri se on? Tämmönen varmint rifle. Joo, varmintti. Nimenomaan varmintti. Ei hullumpi. Rumpulipas. Haluaako jompikumpi? Käytäks? Mä ottaa jos... Onks äänen vainnettu? Joo, äänen vainnettu 2-2. Joo, kyllä mulle kelpaa. Mä en tiedä miksi sä tykkään näistä 2-2-osista, mutta joo. Okei. Okay. Kaksi. Joo, mä kyllä voisin te käyttää, kun mulla on niin vitusti niitä luoteja. Meneekö me autolle takaisin ja sitten... Empty again. Sitten... No taas. Pitäis meidän toi playkartti vai... Tai niinku toi tehdä toi... Questi eka ja sit vasta... Questi niin. Oli siinä, me löydettiin sen kivääri sen tänin. Okei. Okay. Täällä on joku toinen questi täällä. Find the trader in the old town neighborhood. Se on lievästi rujon näköinen kyllä. No joo. Vähän parani. Veret ei lähtenyt, mutta... Vähän maalipinta ei korjaa. Miten se muuten tehdään se... Mulla on se automekaniksi kuitenkin niin tota sillä yöllä, niin... Miten se niinku näitä parannettais sitten? Siis... Niin joo. Tutta. Siis se on täällä... Pitäis olla tää... Autoworks-niminen, niin... Piste. Niin tässä on Boost Durability. Mä pystyn itse asiassa senkin myöskin tekemään. Eli 30% vehicle endurance for yksi tunti. Mä tarvitsen itse asiassa tehdä sen nyt, noin. Mä muuten tehdä tota noin, niin myös advanced tulkitseja. Oi, mitä ne on? Can't do it. Make a few toolkits that work instantly and repair more damage. Joo. Especially useful when you're in danger.
This action creates 3 advanced toolkits for the parts cost of 2. Wow. Siinä olisi yksi, mitä mä voisin tehdä kyllä. Ei vittu! Ah. Aivastus. Alright, pleased. Joo. Not possible. Yeah, can't do it. Vehicle upgrade kits. Niitäkin on. Joo. We got a deadhead problem. I trust you'll fix it. Mikä problem? Deadhead. Taas niillä on joku. Taas ne... Niillä on jatkuvasti ongelmia. Koko ajan. Ottaisivat itse jotain. Näyttääkö ne luottamuksen vai mitä ne sanoo? Jotain sinne päin se on joo. Sitten kun niitä ei meidän auttaa sen kerran, niin se on joo, ikuisia vihollisia ollaan sitten. Nee. Laittakoon paska. Sitten okay. Sit ne pettää meidän, ampuu meitä päähän, kun tullaan takaisin. Niin. Eipä ne kummosia vihollisia on, kun ei pysty esittelyt muista. No joo, menossa. Jätetään sitä. Ever get used to the smell around a plague heart. Joo, kyllä se missä vitussa täällä on plague. Se on tää jossain rinteessä. Tää on kyllä aika ekstriimiä tämä. Testataan vähän. Offroad. Missä se on? Mä en tiedä, miten se voi olla. Mikä on täällä? Se on kiinni. Eikös nää kaikki paikat käydä läpi? Ei me kaikkia paikkoja käyty läpi, jos on tuolla. Hei tuolla, tuolla, oikealla. Oi. Tossa joo, tossa, ihan tossa. Tässä vieressä. Niinpä onkin paljon. Oi. Tässä joo. Mä hyppäsin taas liian aikas. Täällä pystyy itseä kiipeämään ylös. Mulla on molotoveja sitten ihan hyvin. Sama juttu. Mä voin aloittaa viskaamaan. Joo. Mulla on frag grenadeja. Okei, well that's that. Mulla on tulla sinne kanssa. Kuule mua. Kuule mua. Ai ai. Mä yritän kovasti. Noni. Nice. Hei! Kyllä täydessä lautalla. Napalmilla se onnistu. Tai crossbowlla. Joo, mä heitin 2 fragia sinne, niin kyllä se kummasti hiljeni. 2 fuel pompia ja 3 molotovia. Haluatteko te hunting crossbown? Mulla on semmonen. Mä voin. Se on kyllä ihan hyvä. Se on oikeesti tosi hyvä. Where am I gonna fit that? Joo, kyllä se on vaan vitusti räjähdettävää sinne playcardettiin. Jep. Combat knife. That is damn heavy. Joo. Siinä on niitä. Large backpack. Bright green. Oi, mitä tapahtui? Wow. Mitä kyllä se mennään puuta päin. Mäkin lakastoin. Sitten yhtäkkiä olisi taas tossa. I wonder if I'll ever get used to the smell around a plague heart. Haluatteko te kattoo tässä tuon gunshopin? Joo! No tää näyttää vähän joku muuta lokaatilta kuin se etelä siellä. Damn it, lock. As that plague heart is around, we can't really secure this place. Anyone listening? We've got goods to trade.
tyhjennetty. Fuck your kids. No voi vitsi, olis ollut aseita. Ensimmäinen paikka, mikä ryöstetään kriisin sattuessa. Jep. No, better than nothing. Missään tässä lähellä olisi sitten playkartti? Jälleen kaikki. Pitää varmaan mennä tää hystää. Joo, mennään tästä. Lähden tuota. Niin, niin. Ah, se on semmonenkin paikka. Kato. Tuossa on 100 metriä. Siirretään auto lähemmäs. Horde suoraan lännessä. Yeah, that's a horde. Me, another plague heart? Nyt löytyy plague. Mhm. Mitä hei tota, näetkö sä tonne mun markkerille? Mitä siellä on? Mikäs värinen sun markkeri? Sininen. En mä en näe tonne asti. Okay. Mut tohon lähemmäs näkyy. Näkyy tota noita... Construction office. Joo. Kaks hordea meidän edessä. Ennen Blakehardt. Nyt me kierretään oikealta, niin... Joo, se on kyllä viisasta. Joo. Ei mennä autolla vai? Se vähän niinku vetää ton hordin puoleen saakka. Sata metriä. Joo, joo. Se on tossa rakennuksessa, joo. Se on vähän. Mulla on pommia sitten vitusti. Joo, mulla on kaksi käsikranaattia. Ei mataaks. Aha, meni heti. Oikein. Pistää ovet kiinni, niin sitten niillä kestää vähän aikaa. Mutta... Joo, okei, mä oon varmis nadettamaan. Mäkin heitän nadeja vaan sinne. Okei, nadetaan nyt. Almost out of that. Nades. I'm sorry, are you hurting? We'll have some more! Nice. Nice. Helppo, helppo. Kato! Damn, I'm good! Veraali tuli sinne. Damn, I'm good. Tapoin ensimmäistä kertaa Ferrari matchten. Hunting Crossbow. Onko varma, että ollut minä? Voisi tarjolla. Ammoin nimittäin haulit on siinä. Ah, okei. Miten siellä on? Metal Nightstick. Okei. Vakuu sample. Mikä vittu? Taas niitä reskuja näkyy. Niinku siis sulla on kaksi lähitaistolaisuutta, sulla on se millä sä puukotat hengiltä ja sitten... Tien. Niin. Olen tietoinen asiasta. Sitten on vaan pommeja enää. Mulla on nyt molotovi. Voi tulla hikisempi iltapäivä. Joo. Mulla on kuusi molotovia. Oo. Sä voit viskoa niin, niin mä oon näin lähellä. Joo. Tulee farmirakennus. Vai ei. Tässä se on. Mutta yks bloateri. Missä on bloateri? Pellolla. If it ain't the heat, it's the humidity. Joo, se pitäis olla varmaan... No ei se, ne liiku niin nopeasti, niin ei se kestää nyt. That's a lot of racket. Joo, mä pistän... Okei, okay, se... Ovikin kiinni vaan, niin kestää tulla vähän. Joo, jos Henri tuhoa sen hardin, niin tota noin, niin... Avoin suojelun. Joo, jos on täällä. Se löytyy. Mä heitän molotovia. Fire in the hole! Yes. You want more of that, do ya? Kato, siihen tulee meidän varmaan. Ah!
Mä heitän perpompin. Joo. Ah, mä siis kyllä tulee. Kuus siellä. Ai ai ai. Se on peräle jättää kyllä. Mä oon kusessa. Okei, mä tuun. Thanks. Okei, heitän nyt lisää molotovia. Hyvää. Noni. Yes. Hyvää työtä. Fake A47, eli 22 niinku kivääri. Fire rate ilmeisesti ihan hurja. Kyllä, kiitos. Joo. Mä oon vielä luoteja ihan vitusti. Joo. Tampas. Fake A47. Fake. Bensaraksäkki. Tiedän miten XL Magazine Optics Package and Hair Trigger. Niin se on Hair Trigger, joo. Speed Skull Sword. Fit for a weekend warrior charging into battle against small woodland creatures. Voi vittu. Kattokaa. Mitä? Pitkä miekka. Joo! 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 Aika siisti. Asiahammalle. Siinä on vielä pääkalloa tuossa pommelissa. Ritaarimiekka. Ai että, tommosen mä asia on, voi paska. Mitäs täällä on? Ei täällä oo mitään. Katsotaan se, onks tää edes hyvä. On tää aika tappava. Mikä statsit siinä on, niinku minkälaista? Tää on ihan pahuksen tappava. Nopeus täydessä ja sitten niinku dismemberi on niinku 2/3. Letality on 2/3. Tää on aika julu. Ups, se oli minä. Jee. Yeah. Tää olikin ihan hyvin sijoitettu Outpost. Joo! Täällä on rynnäkkökivääreitä myynnissä. Useampia. Täällä on granaatin heitin. 40 milliä granaatin. Mä tarvin sellaisen, kun mulla on pari granaattia. Semmosella noita plakuehartteja. Mä ostan tältä Skarin. Niin sä oot aina halunnutkin tästä Skaria. Okay, let's do this. Sure, sounds good. Siellä riittää AR:ia kaikille. Ei hätää. M203 standalone. Mä ryöstän sen. Anna mun snaara, vittu. Ja, ei se reagoi mitenkään. Noin. What's going on, hun? Joo! Mä ostin sen 40 millisen. Heittimen tosiaan, että... Anti-material rifle. Joo. Mitä? Juu. Tällä varmaan tippus toi Juggernaut ihan mukavasti. Joo. Hey, the good news is that this highly accurate bolt-action 50-cal rifle can take down a Juggernaut. The bad news is that it's nearly as loud and heavy as your target. Se käyttää näitä 50 cal, eli meillä ei semmosia luotietarakkeiltakään ollut. Mulla on 5 kappaletta, 50 AP:tä. Okei. Niitä on ihan vahingossa tullut joskus. Ei! Mä myin mun pandaket sitten vahingossa. No. Fuck it. Mä voisin offloadata sinne kyllä lisää tota. Mulla on kyllä ihan mielenkiintoista ostettava toi antimateriaali.
Joo. Juu. Mitäs muuta tätä? Hei, voisin vielä kattoa kohta. Jees, mä... Joo, tommonen AK-47 oskaan siellä jees, mutta olkoon, mä en kerro. Siis, mä en ollut hirveen innostunut siitä. Miksi? Ampuu sarjaa. Niin, mutta siellä on... Eikö sitä voi täpätä sillä ollenkaan? No se vetäsee sen korun kolmen sarjan about suunnilleen, että se on vähän jäykkäsormiselle vähän ikävä. Mä mieluummin tykkään ihan kunnon semistä, että kun mä ekkaan painan kerran, niin se laukee se ase kerran. Niin. Henksi ilmeisesti ostaa aseita. Eikö mä otan pandakettakin tuolta? Kattokaa nyt tätä. Siis kattokaa nyt tätä. No, se on antimateriaali kivääri. Tällä, tää on niinku tällä siis jukkeena. Ai että. Se on niinku... Tätä, kun me näin Juggernaut metsästämään, niin mä otan tän esille sitten. Jep. Se on niinku Sakon TRG-42. Tähän vie ku attachmentti, ottaakohan tää? Ei se jotain attachmentti, mutta tietenkin se olisi liian OP tästä. 450... Toi on toi... Hello, my friend. Yo. I do believe I have a challenge you'd enjoy. Mitäs te olette? Mulla on kaks menossa. Siis Crouchinen piti tappaa ja Molotoveja pitäis craftata. Mut mitäs teillä on mielessä? Mulla on edelleen noin kaks feral challengea tekemättä, että yks pitäis tappaa ajoneuvolla ja yksi pitäisi crossbowilla tappaa. Mä voisin ottaa sen Feral Challengen kanssa takaisin. Mistä sen saa? Hetkinen. Se on toi M4CQPR. Mobstopper. Joo. Mä voisin senkin ottaa. I wish you the best of luck on this. Godspeed, my friend. Sitten toi... Tämä on tässä VAT 416. Niin so. Destroyed 3 Plague Hearts. Joo. Hello there. I do believe I have a challenge you'd enjoy. Mä otan ton, että... Destroy three plague hearts. Mä otin sen spassin ja sitten ton M4CQPR. Okei. I wish you the best of luck on this. Mikäs se Destroy? Se spassi meni tota noin, niin se on toi kaikista oikeimmalla oleva. Se on toi tota, mikä sen toi toi? SWAT 4-16. SWAT, joo. Toi tota noin, toi spasi ois tota helpompi kolmisteen tehdä. Joo. Sen takia. Mutta mä voin ottaa sen myöhemmin itelle sitten. Joo. Mä voisin ottaa itse sen spasin nyt, jos Ramilla on se. Joo. Kanssa, niin tota... Joo, mä tutut. Mäkin otan sitten. Te olette molemmat. Hello, my friend. Niin, kun se menee vaan nopeammin sitten. Jep, se on huomattavasti helpompi sitten. Mä otan kanssa noin. That won't be easy, but I have faith in you. Ei muuta kuin jalat vaan poikki sitten. Farewell to arms. Mitä?